No tervepä taas. On tässä Oulun salossa liikenteessä, niin kävin tuossa Makealasta hakemassa vähän evästä, niin katsotaanpas minkälainen täältä boksista löytyy. Olisi ollut yksi toivetestikin kyseisestä paikasta, mutta päädyin nyt tämmöiseen ratkaisuun. Elikkäs täällähän on pekonihampurilainen. Ei huonon näköinen minun mielestä ollenkaan. Pannaan tuo rasia tuo. Ihan hyvän näköinen burgeri. Ei muuta kuin maistellaan. Tässä on tosiaan pihvi, pekonia, kananmuna ja juusto. Mausteet ja mitä tässä salaattia on. Mutta maistellaanpas Makealan pekonihampurilaista. Aika hyvä. Aika hyvä ensipuraasu. Pihvissä on vähän maustettakin. Tuo pekoni, mitähän tuo on? Onkohan tuo semmoista valmiiksi kypsennettyä pekonia, mikä on sitten vaan rillattu. En tiedä. Vähän sitkaa olone oli tuo pekoni, kun otti tuo ensimmäisen haukun. Mutta otetaanpa toinen. No. Sitkiä tuo pekoni meinaa tulla nuo pekonit kerralla tuolta. Koltahan tämä nyt ei ihan mahoto oo. Aika paksu kuitenkin. Kuitenkin, mutta tuota, ei muuten. Nyt tuli juustosuuttakin. Kananmuna on tuommoinen muodilla paistettu versio. On muuten punasipulia tuolla. Muodissa paistettu versio. Itse tykkään mieluummin semmoisesta vapaasti paistetusta kananmunasta. Ohuempi ja semmoinen. Laajempi kokoinen. Tuo on vähän tommonen pyöreä, niin muotissa paistettu, niin se on vähän tommonen paksu ja ei oo niin, tai ei oo niinku koko burgerialueella sitä kananmunaa. Hintaa tällä oli 8,80 €. Täytyy muuten sanoa, että ei ole kauhean kuuma. Tämä oli hetken aikaa. Muutaman minuutin oli tuossa rasiassa, kun ajelin tähän paikkaan X tätä testailemaan. En viittinyt jäädä siihen rillin kulmalle testaamaan. Saisi olla kyllä lämpimämpi. Olisi mukavampi. Ei tämä nyt kylmä ole, mutta ei nyt mahdottoman kuumakaan. Ei tämä kylmä ole, mutta ei kuumakaan. Eikä, no semmoinen lämmin. No ihan hyvä, mutta kyllä mä nyt sanon, että tuo Järvigrillin pekoni, täyslihapekoni hampurilainen niin on parempi kuin tämä. Ja ennen aikaa, en tiedä nykyään miten on se haapalehon grilli, mikä
Rocket Diner Burgeri, Diner Rocket Burgeri. Mutta siellä ennen lehto, silloin lehtokipsa aikaa, niin siinä se pekonin herkku niin oli parempi kuin tämä. Mutta sanotaan, että 8,80 €, niin on tämä nyt ihan ok kokoinen. Tuota pekoniakin tuolla on. On, että tuota... Ei niinku huono. Minusta kyllä vähän tuosta kananmunan muodosta ja tuosta pekonin sitkeydestä. Ja tuosta siitä, että tämä ei ole sellainen, tai on niin jäähtynyt. Hetkessä jäähty. Tuota. Ihan, joo. Kyllä tämä nyt. Tuo pekoni muuten on varmaan semmoista kypsää pekonia, mikä on vaan sitten paistettu tai paistettu lämpimäksi. Tuota, kyllä nyt sanotaanko, että jos täällä suunnalla liikkuu, niin kyllä tämä nyt menettelee. Mutta en minä tämän takia tänne kyllä aja. Ajaa erikseen, että parempia saa tuolta kaupungin liepeiltä. Ja tuolta... Näköjään valunut nuo kauskitkin tänne alemmas. Ihan ok. Mauseita saisi olla kyllä pikkusen minun makkuun enemmän kuitenkin. Ja tuolta... Joo, kaikki nämä... Huomioon ottaen, niin tuota, minä annan tälle makealan pekonihampurilaiselle arvosanaksi 3/5. Joo. Ja tuota, eipä tässä taas tällä kertaa tämän kummempia. Minä jatkan syömistä. Tämähän palaamme asiaan, kun aihetta ilmenee. Nämä kuvat ja nämä tunnelmat. Se on moro.